Tultiinpas tänne ostoshelvettiin taas välillä ostaa vähän sipsiä ja paristoja. Siinä niistä on tehty tämän päivän. Itse kun ei jäätelöä pysty ostamaan. Mulla on vaan 10 varaa. Olisiko se noita grillisipsejä vai tällaisia tavallisia? Otetaan tosta. Yksi kappale. 2 kappaletta. Ja itelle tajan ottaa näitä nacho cheese ballsia. Joo, näitä. Toi tajan vaihtaa nuo, kun Ville tykkää. Tuun veli tykkää näistä Broadwaysta. No. Joo. Sitten ne patterit. Ottaisiko täältä sitten limppari? Otetaan tollanen välillä tällainen. Otetaan välillä tällainen appelsiinilimonkka. No, tällainen. Joo. Sitten halvin mahdollinen patteri. 6 kappale. 6 kappale. 6 kappale. Onks niitä täällä? Tässäkö niitä pattereita on? Onks niitä täällä? AAA-paristoja. 350 on. Otetaan tästä yksi kappale. Ja sitten kassalle. Siinä on karkkihylly. Siinä on ostokset tänne. Ja mennään. Sitten mennään kassalle. Sitten kassan kautta kotiin. Joo.